myös meidän Blue Hiddenin levyltä. Ja tosiaan, jos täältä löytyy kolme ihmistä, joita kiinnostaa, ostaa sen levy, niin järjestyy. Kyllä niitä voi tilata ihan tuota meitä vaikka sähköpostillakin, jos nyt jää ilman. Tai Instassa. Ja olisi muutenkin kiva jutella keikan jälkeen, jos jutella ketä täällä on. Ja tutustua porukkaan. Mä jään ainakin tänne koko illaksi, mä en tiedä miten sisko taitoo, mutta mä jään edustamaan bändiä. The last rays of